Mitä sinä teet kotona? Mitä sinä teet eteisessä? Eteisessä laitan kengät jalkaan. Eteisessä laitat kengät jalkaan. Mitä sinä teet eteisessä? Menen ovesta ulos. Sinä menet ovesta ulos. Mitä sinä teet eteisessä? Laitan takin naulakkoon. Sinä laitat takin naulakkoon. Makuuhuone. Mitä sinä teet makuuhuoneessa? Nukun sängyssä. Sinä nukut sängyssä. Mitä sinä teet makuuhuoneessa? Herään aamulla makuuhuoneessa. Sinä heräät aamulla makuuhuoneessa. Mitä sinä teet makuuhuoneessa? Luen kirjaa illalla. Sinä luet kirjaa illalla. Keittiö. Mitä sinä teet keittiössä? Laitan ruoat jääkaappiin. Sinä laitat ruuat jääkaappiin. Mitä sinä teet keittiössä? Keitän kahvia keittiössä. Sinä keität kahvia keittiössä. Mitä sinä teet keittiössä? Teen ruokaa keittiössä. Sinä teet ruokaa keittiössä. Olohuone. Mitä sinä teet olohuoneessa? Katson televisiota illalla. Sinä katsot televisiota illalla. Mitä sinä teet olohuoneessa? Makaan sohvalla ja olen internetissä. Sinä makaat sohvalla ja olet internetissä. Mitä sinä teet olohuoneessa? Juttelen ystävän kanssa olohuoneessa. Sinä juttelet ystävän kanssa olohuoneessa. Vessa ja kylpyhuone. Mitä sinä teet kylpyhuoneessa? Käyn suihkussa ja pesen hiukset. Sinä käyt suihkussa ja peset hiukset. Mitä sinä teet vessassa? Harjaan hampaat aamulla vessassa. Sinä harjaat hampaat aamulla vessassa.